Joo, täällä on vapaaottelu ja nyrkkeilytilat kanssa. Siinä on vapaaotteluita ja täällä sitä on joskus nyrkkeet. Täällä se Harri soutta. 5x5. Niin. Joo, siellä on pillu. Pillu. Tämä on kesä valssi. Tämä on kesä tanssi. Niin se vaan Suomi Kanadan perkele voi. Oli se hieno peli kyllä. Se oli hieno peli. Se on ensimmäinen peli, kun se pääsi kunnolla tuulettamaan ja purkamaan tunteita, mutta eiköhän se huomenna taas jatku. Ei tsekki Suomeen voita, ei. Se Suomi finaaliin nyt mennään. Mieluummin minä sinne finaaliin sen Ruotsin ottaisi kuin Venäjä. Mieluummin Ruotsin finaali kuin Venäjä, niin se Ruotsi olisi helpompi sinne finaaliin, mutta suohan nähdään. Pystyykö Ruotsi yllättämään Venäjä? Venäjä on kovaa kyllä. Kävin tuossa salilla säkkiä hakkasin sinne vähän ja pikkupunttia ja näin poispäin. Ja pitää tuossa kahta, että kävikö vielä illan päälle luistelemassa. Kyllä luistelut vetäisemässä. Oletteko muuten huomannut semmoista, kun kananmunia syöpi paljon ja proteiinia, niin mällistä tullut semmoista hirmu paksua. Se vaikuttaa mälliin. No semmoista vittu niinku liisteriä, ihan kun pystyt tapettamaan seinät sillä mällillä. It's time to get pussy wet and fuck to pussy. It's time to get the pussy wet. I put my finger in the pussy. I put my two fingers in the pussy. I fuck everybody. I fuck the grandpapa and all fucking motherfuckers. I fuck everybody. All motherfuckers I fuck to ass. Mikäs musta murja, niin se tiellä. Istu. Menepä sinne. Joo, sitä tänne on tullut heiluttua taas ympäri mäkiä. Välillä pyörillä, välillä luistimella ja välillä vaikka mitenkäpäin. Että välillä pielläänkin on mennyt tuolla ja pyörinyt. Ja on se kesä, on mukava kyllä kun lämmin on nyt, niin se on mukava heilua tuolla ja näin. Minua ei kyllä lämmin kuumuus haittaa sillä yhtä, että sisällä nyt vähän ongelmia välillä, kun niin saatanan kuuma, että ei mennä nukuttua suohon, mutta kyllä se ulkona niin hyvä, mukava se vaan on, kun on kuuma, että minun vasen pallihan liikkuu enemmän kuin yksikkä trolli 10 vuodessa, että ja minun terskampia on isompi kuin yhdenkkä trolli aivot, että siinä on semmosia pieniä faktoja. Nyt kun näyttää videolle kyllä, kun tuli tänne. Pitää sitä kerran elämässä olla YouTube-videolla. Noin käy aina tässä vähän väliä joku kysymys on aina noita tarroja, kun minä olen tässä tupakalla tai muuta. Niin jokuhan multa kysyy, että eikä se häirihe minua, kun
tuolla liikun aina ja porukka tullut on kysynyt, ei se siihen tottu. Kyllähän se alussa on oottoa, mutta kyllä siihen tottuu. Tottuu, että tuota niin. Vittu kun iän on mennyt, vähän on painossa, kun tuli eilen huuettua. Saatana. Tuo ekspertin kohdalla ne rakentaa liikennevalot. Liikennevalot, saatana. Mitä minun silmäni näkevät? Äijä vettää vittu pyörällä, aatotiellä pyörällä. Helvetti. On se tämä islami kyllä. Ei vittu. Vittu! Ukko veti pokkana pyörällä! Ukko veti pokkana totien! Ai, anna minun kaikki kestää, perkelee!